näin toimittaja, joka ei koskaan opetellut sukeltamaan, jää rannalle ruikuttamaan. Ja kuvaajani Ilari Korhonen muun muassa pääsee eteen mussukan kanssa temmeltämään. Mitä te meinaatte tehdä sitten tuolla? No, meillä on tässä jokavuotinen siivous alkamassa näin sattumalta joulun alla, että ihan perusimurointia ja tämän tämmöistä puhdistetaan tää meidän tunneli ja nämä akvaarion ikkunat. Minkä takia Ilari pääsee sukeltamaan mäen päässä? No, mä en tiedä osaat se sukeltaa, mutta sulla on ainakin ihan väärä varustus. Jossa... Olisiko kannattanut käydä sukelluskurssit? Kyllä sä voit tulla siis, jos sä haluut, mutta takki ja housut pitää ottaa pois. Siellähän on haita, eikö niin? Joo, täällä on kymmenkunta. Onko minun kuvaajani Ilari Korhonen turvassa, kun hän laskeutuu sinne? No en tiedä. Se selviää sitten, tullaanko takas ylös. Okei, siis ne saattavat ärsyyntyä, ne saattavat näykkäillä. Mitä ne saattavat tehdä? No ei oikeastaan, täällä ei ole tarvi olla kovin huolissaan. Toi meidän mussukka saattaa luulla saavansa ruokaa, niin ei anneta sille sit sormia eikä varpaita. Mussukka meidän zebrahai. Zebrahai. Eli mussukka saattaa kuvitella, että kuvaajani Ilari on pieni välipala. Joo, mutta ei se ole koskaan ketään purru, mutta saattaa tulla niinku tutkimaan ja törmäilemään. Että on se tietysti vähän hermostuttavaa, jos se pyörii siinä, jos ei ole aikaisemmin mussukkaan tutustunut. No mitäs nämä muut hait? Siellä on musta evähai, eiks niin? Siellä on 4 musta evähaita, siellä on 1 vasarahai, eli tämmönen pieni laji nuijahai. Ja sitten siellä on Australian sarvihai, siellä on epollettihaita, siellä on bambuhaita. Ja niistä vaarallisin on mussukka, ei? No kukaan niistä ei ole kyllä vaarallinen, että en oikein osaa sanoa, mikä hai olisi kauhean vaarallinen. Kuulitko kuvaajan Ilari, nämä hait eivät ole vaarallisia? Ei tietenkään, ei mikään ole. No, tajuavatko nuo kalat, että nyt on joulusiivous, on joulun aika? No en mä usko, tää tapahtuu niin harvakselta, että siihen niiden muisti ei riitä. Ne oppii kyllä muistamaan, mihin aikaan tulee ruoka ja kuka saa milloinkin mitäkin ruokaa. Ja ne oppii tunnistamaan eläintenhoitajat niiden paidan väristä ja liikkeistä, mutta ei ne, tää sukeltaja on vähän sellainen oudompi juttu, että me aika harvakseen täällä sukelletaan. No ootteko te koristellut nyt mitenkään niin kuin joulun teemoin akvaarium? No meillä on täällä joulukoristeita tähän valtamerialtaaseen. Meidän toi luurankolisko saa tommosen tonttulakin huomenna, että se on joulukoristelu tähän altaaseen. Se on siis tää meidän Johnson luuranko. Ja muuten nyt sä siis puhdistat sä poistat sieltä kaikkea nöhnää. Joo, eli imuroidaan toi altaan pohjahiekka, sinne kertyy lietettä, että se saadaan sieltä pois ja sillä tavalla se vaikuttaa sitten vedenlaatuun positiivisesti. Ja tietysti nuo akvaarion ikkunat levättyy, että niitä täytyy aina välillä käydä pyyhkimässä. Eli suuri joulusiivous. Tää on suuri joulusiivous, suosittelen samaa jokaiseen kotiakvaarioon. Kyllä mun täytyy myöntää, että olen mä pikkasen katkera siitä, että mä jään tähän ruikuttaa rannalle. Sä voit edelleen liittyä seuraan, että se ei ole vaarallista. Ei, tää on oikein hyvä. Mä pysyn täällä ja katselen teidän sulavaa menoa. Mutta siis zebrahai saattaa tulla vähän siihen niin kuin uteliaana närkkimään ja katselemaan, ehkä vähän maistelemaan ilmaa. Joo, kyllä se saattaa vähän tarkemmin tehdä tuttavuutta, mutta tosiaan se on ihan harmiton, että sitä voi vähän varovasti sitten niin kuin kädellä työntää sivun malle, että sanoa, että ei ole nyt herkkuja luvassa. Mut hetkinen, mä luin lapsena, että rauskut on vaarallisia ja siellä on rauskuja. Joo, täällä on lehmärauskuja. Ne on tietysti rauskuilla on tää myrkkypiikki, että ne on sillai tietysti vaarallisia, mutta ne ei tule kyllä meidän lähelle ja ne osaa välttää ihmistä ja vaikka tulisi, niin ei ne mitään tee. Että melkein pitää päälle astua tai kiinni ottaa, mutta ethän varmaan aio kaloista kiinni ottaa kuitenkaan. Skipa. Joo. No mutta hei, siivoilkaa, katsotaan kun tuutte pinnalle. Ja varovasti Ilari.
koska kuvaajani Ilari Korhonen on minulle rakas, niin annatko joitakin neuvoja, millä hän selviää nyt tuolla haiden keskellä? Miten siellä sukelletaan? No siellä pitää olla hirveän rauhallinen ja antaa niiden eläinten itse lähestyä. Ja haita ei kannata ahdistaa mihinkään seinän ja itsensä väliin, koska silloin ne voi toki, ainakin ne nyt pyrähtää sieltä aika vauhdilla pois, että siinä voi tulla sitten törmäys hain kanssa, mutta harvemmin ne kyllä niin kuin puremaan rupeaa. Kuulitko Ilari? Siis älä ahdistele haita, annat niiden olla omissa oloissa. Hyvä. Syvänmeren sukeltaja Ilari Korhonen vastaa, minkälaista oli? No ihan hyvä kerran, mä olisin pudotettua putken päältä, kun toi yksi hai iski suoraan selkään, niin että aikamoisen tälliin sai. Iski suoraan selkään sinua. No joo, että noita rauskuja piti kans vähän katsoa, kun tuli päin välillä, kun niillä on mä en tiedä missä kohtaa se piikki niillä on siinä siimahännässä. Mutta vilpittömästi olen iloinen, hän selvisi, hengissä hän selvisi haitten kidasta. No ilmeisesti näin on käynyt. Ei se vielä varmaa, tässä ei ole jalat vedessä vielä. Se on muuten totta, pitäisikö tulla vikkelää ylös? Ehkä hyvä joo, vaihdetaan. Jos mä otan sut Mika tuosta. Ei, Hei, mitä toi sanoi muuten, mitä sulle opetettiin haitten kanssa sukeltamista? Sanokohan mitään ohjeita, mitä sun pitää tehdä? Ei mitään. Tönii vähän, jos se tulee liian lähelle. Niin kun pari kertaa tuli, niin vähän piti töniä. Ja kamerahan toi iski kiinni kanssa niin tönäski, että mennessä kamera tippuu kädestä.
Näin puhuu todellinen mies, jos hai lähestynyt niin vähän. Vitsi, sä oot kyllä jullu. Joo, nää on kivoja pikkuotuksia. Ihan sympaattisia. Muutamat oli vähän pelokkaita, ne kieteli tuolla reunoilla, mutta toi iso nyt tossa oli kovin, halus tehdä tuttavuutta. Ilari, olen sinulle vilpittömästi kateellinen, että sait tuon kokemuksen. Joo, ehkä se on syytäkin olla. Tervetuloa ylös. Olen iloinen, että hengissä nouset sieltä, koska konserni tarvitsee vielä sinun palveluksiasi vuosiksi eteenpäin. Mut hei. No, teidän joulusiiru on supea pikkuhiljaa ole valmis ja kalat on niinku joulufiiliksellä. Joo, kyllä puhdasta tuli, että se totta kai parantaa meidän veden laatua ja sitä kautta kalojen hyvinvointia. Että kyllä tämä ihan niin kuin säännöllinen operaatio on. Vähintään kerran vuodessa pitää tehdä tällainen, vaikka se onkin aikamoinen urakka loppupeleissä. No sä kun käyt täällä altaassa, niin ootko sä tutustunut tai ystävystynyt? Voiko kalaan ystävystyä? Onko joku kaveri siellä jo? No ei kyllä oikeastaan voi, että ne ei ole sillä tavalla, että ne pyrkii välttämään ihmistä. Totta kai osa niistä on aika uteliaita ja rohkeita niin kuin mussukka, mutta ei siinä mitään kovin syvällistä ystävyyssuhdetta ainakaan sen kalan suunnalta pääse kehittymään. Sun pitää jotenkin pyrkiä lähestyä. Täytyy, no mä oon tässä nyt 10 vuotta harjoitellut, mä en tiedä mitä mä tässä tekisin, mutta jos sulla on jotain hyviä vinkkejä, niin anna tulla vaan. No toisaalta ehkä se riittää. Siis mussukka on utelias, mutta eihän nyt hirveästi ketään rakasta. No ei vaan, mussukka rakastaa ruokkiaansa, että se on aina tässä ensimmäisenä syömässä ja aina maistuu, hyvin maistuu. Ja joku jouluherkku mussukalle varmaan täytyy tänään laittaa, makrilli tai joku rasvainen kala. Okei, eli joulusiivous on nyt tehty. Nyt te olette joulua varten valmiita. Joo kyllä, että ei tässä oikeastaan kun jouluruuat kaloille, niin se on siinä sitten. Mehän ollaan jouluaatto joulupäivä kiinni, mutta muuten ollaan aina auki. Mutta on toi varmaan kaloillekin kiva semmoista pientä ohjelmanumeroa niin kuin ennen joulua. No kyllä ne tossa tietysti nyt näitte, niin pienet kalat tulee siinä kattelee, mutta niitä lähinnä kiinnostaa se, josko sieltä pohjahiekasta jotain ruokaa löytyisi samalla kun sitä pöyhitään. Että... Hei kiitos, nyt minä enempää kiusaa, saat tulla pois. Mennä tuokko tänne, meillä olisi juttu. Mitä? Kovahan käymään. Jätä se kamera sinne. En varmana tule. Tuossa on joku jäynä. Se on jouluruoka. Ai joulupäivä. Ilari Korhonen kertoo, mitä mussukka teki sinulle. No vähän se tönäs kerran, että meinasin tippua ton putken päältä. Siis kuka tönäs? No tää mussukka. Joka on? No tää isoin näistä. Siis zebrahai? Niin. Se joka siinä koko ajan niinku lähenteli. No miksi sä sua tolla tavalla kiusas? Me kysymme, me voidaan viedä sut tonne eteen. No, mutta olen iloinen, että selvisit ehjinä. Joo.
Näin sanoi. Vaarallisempaa se on tuossa ajaa autolla kadulla. Näin sanoi Jacques Cousteau. Hyvä, kiitos.